Yes. Can try. Kato. Matu, natsaako Muay Thai? On tommonen reikä. Nää. Tää mun niskan taakse. Niskan Ja taakse. oottaa, että noin tulee. Niskan taakse. Tääkin. Ja oottaa, että noin tulee. Niin. Nyt kohta niitä... Noista on tälleen pannut 21. Vanhus. Probably another one. And put down the weight. No niin, se että saa kakkua, menkää pois tästä. Ei tiedä. Back here. Toisen. Tytöt, kattokaa tänne. Mennäänkö tänne hyppytorniin? Testaanko vaan hyppää? Sienä, haluatko tulla Ompun videolle? Yes. Ota, vaan haluatko tulla Ompun videolle? Niila, haluatko tulla Ompun? Okei. Take a funny face. Yes. We are here in Norway, the beautiful. Yes. But that's not beautiful. What is that? Oh, that's like circus. Circus, that's not pretty. That's not pretty. What about that? What is that? Teko tekin tulla ampuvideo? Joo, keesiä. Ampuvideo. Ja toimii. Ei mua näihin ampuvideoihin. Piip, piip. Oh. Mä voin teille jäätellä, että tässä on 4 palloa. Iskä nyt ostaa mulle sen. 4 palloa? Niitä lupas. Tää Norjassa ei myydä sellaisia palloja. No myydään! Onko se oikeesti? Joo. Yes. Look at this, baby. That's Shy. cute. Now we go. Ota, me kauemmas ja veposeenat, näin. Näin. Vai here? Omissiin. They are taking vuora. Do you get vuora here? So good. Miten niin? Me kootaan. Missä videolla sä? Niin. You found it. Wow. Eben. Good job. They will come to us now. Who? Now. Them. Where? We go eat together? Yes. Eikö sillä ole yhtään? Kesä. Parkkipaikkoja ei välttämättä. Now we are here. Ei oo niin lämmin säällä. Sillä on jotain männiä. Männiä. Suunnitellut sitä päivää. No ei ollut. Joka on perhe. Meillä pitää kyllä tietää se hyvissä ajoin. Mä pitää kampua perhe tulle. Kaikki on suljettu. That house. Ne vaihtuu. Aika paljon. En mankoa. Se riittää sun ihistä. Se on pääsee.
Ota Jyrkä nyt hattu. Ei Ben. Oliko yksi nuiska? Sillähän just kuuluu käydä. Niin, haluatko sä kokeilla? Tapella matua alas. Vai mommis on trampoliin? Äiti vähän volttiin. Oh no.